Laura Hietaranta, sulla on kokemusta juniorimaajoukkoista, mutta nyt ekaa kertaa sitten Fed Cup aikuisten tasolla. Minkälaiset fiilikset? No, tosi hyvä fiilis, että on tosi kiva olla mukana joukkoissa ja tänä vuonna ekaa kertaa. Ja on tosi kivaa kyllä pelata kotona täällä ja tosi innoissani. Minkälaiset viikot teillä nyt tässä on? Te olette valmistautunut tällä viikolla, niin minkälaista teillä on ollut? Joo, me aloitettiin maanantaina valmistautuminen ja meillä on ollut aika paljon kaikkea tapahtumia tällä viikolla. Ollaan treenattu myös hyvin ja meillä on ollut aika paljon, mutta hyvin on mennyt, että hyvin on lähtenyt valmistautuminen käyntiin. Sulla myöskin hyvät tulokset nyt viimeisimpänä kansallisella kentällä. Ensimmäinen Finnish Tour voitto tuossa aikuisten tasolla nimenomaan, niin miten peli on kulkenut? No ihan hyvin, että alkukaudesta oli vähän hankalaa. Niin kuin, oli vähän itseluottamusukassa ja ihan peli ollut niin kuin natsannut, mutta nyt sitten mulla meni tosi hyvin just siellä Jyväskylässä ja sain hyvää itseluottamusta sieltä ja hyviä matseja, niin nyt on hyvä fiilis. Hyvä. Kiitos, Laura. Kiitos.